Maria, come Maria, you're my light, you're my fire. Come Maria. Back, yeah! Studio! Woo! Woohoo! Hell yeah, Josie! Yeah. Kolmet kapulat. Sitten jos pasernui ja sit uuden lukon tohon virveliin ja... Jumalaissa. Siis haissuun noin pelleihin uuden lukon ja... Mistä muuten nuijat on? Soitinlainalta. Ei ollut missään muualle, ei ollut niinku minkään... Ei löytynyt muijalle nuijia mistään muualta. Ei, nimenomaan. Aha, ja sieltä Joel G, miltä näyttää. Löytyi punkut jo niin ihan. Oi jumala. Mistä näille soittaa? Tuutulaulua. Come Maria, you're my light, you're my fire. Come Maria, yeah. Leen laittaa rummut kasaan ja huomenna aloitetaan sitä äänitykset. Vittu 8 saatana. 8, kello on nyt, mitä se onkaan, jotain yli 11. Joo. Ei oo paha. Eli. Kaikki fiilistelee täällä. Mäkkarilla. Kuka? Korvat punottaa. Tummat kello on jumala, että nauhoitusten alkuun. Ei saa. 7 tuntia. Ei saa tänä. Kautta. Ei saa tänä. Lähempää video. Kuka?